Anna. Kiitos Parahin yleisö. On ollut ilo kuunnella näitä puheenvuoroja. Erityinen kiitos Maaria Virkkalalle, jonka hetkien arkisto oli mulle 90-luvun alussa Turun taidemuseossa, oli käännekohta, jonka jalanjäljillä edelleenkin olen oikeastaan joka päivä. Mun mielestäni yksi osa kuratointia voi olla myös ihaileminen, suorastaan fanittaminen. Se on semmoinen inspiroiva juonne tässä työssä. Ja sellaisen ikään kuin analyyttisen tunnustuksen antaminen, sekin voi olla yksi kuraattorin tehtävä. Omat kuraattorityöni eivät ole olleet vain nykytaidetta sisältäviä, vaikka tilaustöinä on ollut myöskin kokoelmapoimintoina ollut nykytaidetta mukana, mutta olen suunnitellut ja käsikirjoittanut näyttelyitä, jossa on ollut aina eri-ikäistä kuvataidetta, lisäksi esineitä, täysin arkisiakin esineitä ja valokuvia, myös ääniä. Näyttelyissäni on tekstiä melko vähän ja aika harkitusti, mieluummin vähän semmoista lennokkaan sorttista aforismia kuin mitään isoja teoreettisia viitekehyksiä ollenkaan. Ja siis tältä pohjalta ja vähän muunkin käsikirjoituskokemuksen perusteella puhun nyt muutaman sanan viimeiseksi kuratoimisesta. Tässä taustalla lisää kouvolalaisia pienokaisia vuosisadan alusta. Kuvat ovat siis Kouvolan kaupungin Poikilomuseon kokoelmista, joka sekin on Maarialle tuttu. Näemme siinä pikkutyttö Siiri Valveen, josta tuli myöhemmin sosiaalialan kunnallispoliitikko, ja se on helppo uskoa, kun katsoo hänen lapsuuden kuvaansa. Hänen vieressään on pikkupoika Tauno Väre, ja tuohon valokuvaan on vanhan tavan mukaisesti tämä poika myöhemmin merkitty edesmenneeksi. Toisesta lapsesta tulee poliitikko, toinen kuolee ennenaikaisesti ja valokuvaan tehdään sitä koskeva ikään kuin puolimaaginen merkintä, jotta me tietäisimme nyt, kun me katsomme häntä valokuvassa, että häntä ei enää ole, Siiri Valvettakaan ei enää ole. Jokaisen valokuvan, jokaisen ihmisen on vuorollaan lähdettävä ja kadottava. Tanskalainen TV-käsikirjoittaja Adam Price, muun muassa Vallan linnake-sarjan kirjoittaja, on sanonut, että hyvään TV-draamaan tarvitaan aina hyvän tarinan ohella suuri, painava, yhteiskunnallinen kertomus, sisältö, jopa väite. Ei siis opetus, mutta väite, joka on pientenkin tapahtumien käänteiden sen yksilötason takana. Minustakin älyllisesti ja emotionaalisesti kiinnostavaan näyttelyyn pätee täsmälleen sama teesi. Näyttelyn sisällä kulkee vaikkapa sosiaalinen, eettinen, poliittinen, kriittinen, jokin viesti. Se on parhaimmillaan monimielinen, se ei anna mitään yksiselitteisiä vastauksia, mutta se on tuon näyttelyn immateriaalinen arkkitehtuuri, sen jonkunnäköinen koossa pitävä energia, sen attraktiivisen tarinan ohella. Näyttelyn käsikirjoittamisessa sekä kuvilla että esineillä on niin suuri ja niin irrationaalinen ja niin loistavalla tavalla epätieteellinen mahti, että tyhjyyskin puhuu, kuten vaikkapa Wienin Sigmund Freud-museossa. Tuollahan museonäyttelyn tarina on lääketieteen historian ohella myös poliittista historiaa. Freud joutui natsien vainon takia lähtemään kotikaupungistaan Wienistä pakolaiseksi Lontooseen loppukeväällä 1938, joten Freudin asunto ja vastaanotto, nykyinen museo, se pysyy edelleen tyhjänä ja autiona. Vain sanat, hänen sanansa, asuttavat sitä. Sodan jälkeen Freudin Anna-tytär lahjoitti Lontoosta käsin pienen irtaimistokokonaisuuden tälle vastaperustetulle Wienin Freud-museolle. Anna Freud lahjoitti Freudin odotushuoneen kaluston. Siinähän odotatte, hän tuntui lahjoituksellaan sanovan kaupungille, joka toivotti Hitlerin ja Anschlussin tervetulleeksi maaliskuussa 1938.
Viipurissa entisessä Talikkalan esikaupungissa sijaitseva Lenin museo selvisi kuin ihmeen kaupalla talvi- ja jatkosodan tuhoisista pommituksista, jotka polttivat kyllä koko kaupungin osan. Minusta tuo koko Lenin museo Viipurissa sen ihmetarina on kuraattorin taikurin työ mestarin näyte. Ehkä vähän tahattomalla tavalla, mutta kuitenkin. Merkityksellinen näyttely on aina artefakti ja siinä on aina illusorisia elementtejä. Tässä näette Eremitaasin Viipurin toimipisteen ala-aulassa olevat järjestyssäännöt. Tai siis pienen otteen järjestyssäännöistä, niitä on sitten vielä paljon enemmänkin siinä luettavissa. Ne on siis kaiverettu messinkitauluun aulan seinällä siinä heti ala-aulassa, kun tulee sisälle. Ja ne voi lukea venäjäksi ja englanniksi. Mä yritin ottaa niistä valokuvaa Mosna, mutta tämä univormupukuinen vartija muutama vuosi sitten, kun siellä kävin, niin hän ei antanut mun valokuvata sitä messinkilaattaa. Sen sijaan hän oli silmin nähden hyvin mielissään, kun mä kirjoitin ne huolellisesti muistikirjaani nämä järjestyssäännöt. Äkkiseltään voisi ajatella, että tämä on käsitetaideteos, mutta se ei ole sitä. Se ilmentää taidemuseon kuria ja oikeaoppisuutta. Kaikilla taiteen ja museoalan ihmisillä on omia oikeaoppisuuksiaan ja omia tabujaan, joiden suhteen ei välttämättä osaa olla itsekriittinen. Meillä kaikilla on mielessämme sääntöjä, joista osa on varmasti perusteltu ja osa ehkä ihan yhtä estoisia kuin tämä kieltotaulu. Varsinkaan taiteessa, mutta ei myöskään tieteessä, ole koskaan saavutettu mitään merkittävää pelkällä oikeaoppisuudella. Näyttelyn voi tehdä kuin kronologisen inventaarion tai kuin väitöskirjan tai sisustussuunnitelma, mutta jos näyttelyn suunnitteluun antaa niin suuren, hillittömän, estottoman rakkautensa kuin ikinä kykenee, se tulee puhuttelemaan myös älyä. Se ei unohdu ja se muuttaa katsojansa ajattelua. Kun tältä Adam Priceilta kysyttiin hänen Suomen vierailullaan, millä tavalla suomalaisetkin draamatuotannot voisivat päästä samalle tasolle kuin mille Tanskassa yllätään, Price vastasi: on tärkeää saada tarpeeksi aikaa kirjoittamiseen. Nopeasti tehty ei ole hyvää. Käsikirjoittamiseen pitää varata siis aikaa, eli investointia, eli myös korvamerkittyä rahaa. Tämä on helppo muistaa, kun katselee vaikkapa tuolla raitiovaunussa sitä sellaista konetta, mihin vilautetaan HSL-matkakorttia. Tuo matkakorttihan voi ladata joko aikaa, tai arvoa, tai siinä voi olla sekä että. Ja silloin kun matkakortissa on sekä aikaa että arvoa, niin silloin pääsee muuten ihan mihin tahansa. Eikä ole edes kyse suurista summista. Näyttelyn käsikirjoittaminen ei saa olla jotakin sellaista, jota tehdään kokousten ja palaverien välissä, vaan siihen tulee antaa työrauha. Sitä pitää saada tehdä täysipäiväisesti ajatuksella parhaaseen valoisaan aikaan parhaissa voimissa. Joillekin museoille tämä on itsestään selvää, mutta kaikille museoille ei suinkaan. Arkiset ja proosalliset seikat ovat aina mukana kuvassa. Rutiinit, työnjaolliset ja työnjohdolliset käytännön tosiseikat, budjetti, kiire, taisteluväsymys, mutta ei anneta niiden vesittää sitä, miksi urakkaan on alun perin ryhdytty. Sitähän elämä juuri on. Se on realiteetteja, rutiineja, kompromisseja ja kill your darlings. Mutta ei saa antaa sellaisen vesittyä, joka tehdään vain kerran elämässä, ainutlaatuinen näyttely nimittäin. Näyttelysuunnittelulla voi osoittaa, miten sääntöjen ja kaavojen sisällä on loputtomasti kerronta- ja variaatiomahdollisuuksia, saati sitten niiden sääntöjen ulkopuolella. Vain mielikuvitus asettaa rajat sekä silloin, kun on kyse fiktiosta, että silloin, kun on kyse faktasta. Koska näyttelyssä on aina rutkasti faktaa, mutta kerronnan kuteessa myös fiktiota, lopputulos on eräänlainen dokudraama. Siinä ei ole mitään väärentävää eikä harhaanjohtavaa, kun kunkin elementin faktat pitävät kutinsa, eikä niillä narrata, mutta ne saavat olla osa kertomusta. Minusta hyvä ja rikas näyttely on ooppera, joka tarvitsee hyvän säveltäjän,
hyvä libretistin, hyvät laulajat, muusikot, puvustajat, lavastajat, järjestäjät. Ja museotiimeille kuuluu sama arvostus kuin sisartaiteiden tekijöille. Ooppera on monitaiteinen esitys, mutta näyttely on sen lisäksi monitieteinen. Ainakin niissä näyttelyissä, joissa itse viihdyn, mennään sekä katseella, intuitiolla että tiedolla. Käväistään lopuksi Pariisin köyhäinhuollon ja sairaaloiden museossa ja sen vanhassa perusnäyttelyssä, jota ei enää ole olemassa. Tässä näette kaksi maalausta, jotka kuvaavat tilannetta, jossa avioton tai köyhä tai hylätty äiti luovuttaa pois lapsen, jota hän ei pysty elättämään. Hän voi luovuttaa lapsen joko nunnaluostarin portaalle, niin kuin tuossa vasemmanpuoleisessa maalauksessa, tai sitten viranomaiselle, kuten oikeanpuoleisessa maalauksessa. Nämä esineet ovat vaatimatonta sälää tomuisessa vitriinissä, jossa on sellainen koneella kirjoitettu kellastunut lappu, jossa lukee, että nämä esineet ovat lappusia, joita äidit ovat jättäneet hylkäämänsä lapsen taskuun tai kapaloon. Niissä kerrotaan, mikä lapsen nimi on, pyydetään anteeksi ja vakuutellaan, että jonain päivänä, kun tilanne paranee, äiti tulee takaisin hakemaan lapsensa. Sitä varten mukana on pelikortti tai muu sellainen pieni lappunen, joka on leikattu kahtia vähän niin kuin epäsymmetrisellä tavalla. Eli äiti on pitänyt itsellään sen toisen puolikkaan ja toisen hän on pannut siihen kapaloon. Joten sitten kun hän tulee jonakin päivänä, hän pystyy osoittamaan olevansa tämän lapsen äiti. No, eivät ne olot parantuneet, eivätkä äidit hakeneet lastaan koskaan pois, koska heidän olisi pitänyt hakiessaan maksaa lapsen huoltomaksu kaikilta niiltä kuukausilta tai vuosilta, joita tuo lapsi oli joutunut laitoksessa viettämään. Lapset siis jäivät luostariin tai laitokseen mukanaan esine, joka antoi päivittäisen turhan toivon, että äiti tulee takaisin. Ei äiti tullut takaisin. Ja näissä laitoksissa lasten elinajan odote oli sangen lyhyt. Minusta nämä esineet ovat kuin onnettomuushetken kelloja, iskun hetkellä pysähtyneitä kelloja. Ne eivät ole taideteoksia, mutta niistä syntyy katsojan mieleen täysin unohtumaton teos, joka sattuu. Jokainen ihminen odottaa ja pettyy, mutta rakastaa silti. Rakkaus sattuu, myötätunto sattuu, oikeudentunto sattuu, kauneus sattuu. Siksi me olemme täällä. Kiitos. Kiitos, Anna. Mä